Olen Erik Lundell, FC Inter Powerchairin valmentaja ja perustajajäsen aikoinaan. Me ollaan tällä hetkellä Peltolan ammatti-instituutin liikuntasalissa, missä on käynnissä meidän treenit tällä hetkellä. Sähköpyörätuoli jalkapallo on versio jalkapallosta. Se on erittäin mahtava laji. Se on mukaansa tempaava, vauhdikas, taktinen. Se yhdistää ja mahdollistaa näille meidän pelaajille harrastaa joukkuelajia. FC Inter Powerchair harjoittelee kerran viikossa. Meillä on 2 tunnin harjoitukset aina. Ja me oikeastaan voidaan jakaa meidän harjoitukset 3 osaan. Eli tuolin hallinta, tämä pelituolin hallinta, eli se on millimetrin tarkkaa ajoa, mitä nämä pelaajat tarvitsee tehdä ja osata. Toinen on pallon käsittely, syöttely, laukaukset ja kuljetukset. Se on toinen osa. Sitten kolmas on tämä taktinen puoli. Eli miten me toimitaan joukkueena, miten me liikutaan ilman palloa, miten me hoidetaan erikoistilanteet. Ja tämä on todella tärkeää, koska kaikki pelituolet kulkee saman vauhdin, eli mistään ei saa niinku vauhtietua, niin sijoittuminen on tärkeää. No, meidän joukkueella on positiivisia, sanoisin, että tosi positiivisia ottelukokemuksia. Ja näin sivusta, kun on katsonut tätä koko matkaa, niin esimerkiksi ensimmäinen SM-sarjaottelu, se oli todella hieno kokemus, ensimmäinen maali. Sitten aina kun tulee näitä uusia pelaajia mukaan, ne pääsee kentälle ensimmäistä kertaa, niin onhan se niin kuin iloinen ja huippuasia aina seurata. Sitten me oltiin pelaamassa Tanskassa Champions Cup, eli meidän lajin tšämppäriä tuossa vuonna 2018. Ja kohdattiin Euroopan huippupelaajia, Euroopan huippujoukkueita Englannista, Tanskasta, Ranskasta ja Irlannista. Niin se on varmaan yksi mielenpainuvin kokemus kyllä pelaajilla. Powerchair perustettiin vuonna 2015. Silloin oltiin muutama perhe pelailtu tässä Turussa, vähän harjoiteltu. Mutta sitten kun tuli mahdollisuus aloittaa tämä Suomen mestaruussarja, niin haluttiin joku seura taakse ja ensimmäisenä oli tietysti FC Inter, että me haluttiin liittyä Interiin ja otettiin yhteyttä. Ja olen tosi onnellinen, että silloin FC Inter toivotti meidät tervetulleeksi ja sillä tiellä ollaan. Silloin kun aloitettiin, niin ei ehkä ymmärretty, että mitä me tullaan niin kuin saavuttamaan tällä toiminnalla. Eli se lähti siitä, että me haluttiin meidän perhe periaatteessa omille lapsille harrastus. Mutta myöhemmin siitä tuli sillä, että me halutaan tarjota sitä harrastusmahdollisuutta mahdollisimman monelle. Ja tämä on mun mielestä tosi huippujuttu. Ja se, että kaikki nämä pelaajat ja toimihenkilöt, kun on mukana tässä, on tosi ylpeitä, että ne saa kuulua FC Interin. Saa vetää sen sinimustan paidan päälle ja edustaa seuraa, niin se on tosi hieno juttu. FC Inter Powerchair on mielestäni hieno esimerkki siitä, että jalkapallo kuuluu kaikille.